Jaha, se oli siinä. Terve. Unleash Lightning Storm. Jaha, kohta se muuten kuolit. Joo. Elikkä tässä käytetään sitä zigzagsia. Jotain muuten paljon ole käytetty, että ohjataan tuota laitetta. Kieltämättä se on kohtuu kätevä. Sitä niin surullisen kuuluisaa. Cole, we need to talk. Täh. I know what John's been telling you. I got nothing to say to you, Moya. You've lied to me from the very beginning. I didn't have any other choice. I had to make myself appear sympathetic. Get you to help me. The race sphere can't fall into the wrong hands. So what was your real plan? I find John in the sphere, and then you take them and lead me to the wolves? I would have done everything I could to get you out of there. Goodbye, Moya. Ah. Joo. Eli tuossa käytettiin sitä hiukan flopiksi jäännyttä tuota zigzagsista, joka oli niin eeppinen uusi ominaisuus Pleikkari 3 ohjaimessa silloin. Sitä ei kuitenkaan tullut käytettyä juuri koskaan. So what was your real plan? I find John in the sphere, and then you take him and lead me to the wolves? I would have done everything I could to get you out of there. Goodbye, Moya. Niin varmaan, Moya. Ah! Miina. Jaha, tässä on ensimmäinen substation. Those substations are old, so they're gonna come online in fits and starts. You're gonna have to defend each one until it powers up. Use lightning stone to defend the substation. Okei, okay, vähänkö me tuhoan tuo huoltsikato. Burn, baby, burn! Hei, älä mene liian kauas. Näin! Joo joo. Ei mulla hätiä mitään, tää on hauskaa, niin voisin tehdä tää koko päivä. Oota, nyt meni pikkusen huutiin, varmaan. No, äkkiäkös pelata uuden. Tai me osuitte tuohon yhteen hemmoon, no. Kyllä. Joo, pitää hiukkasen opetella tähtäämään, mutta kyllä tämä tästä. Voikohan tähän saada jotakin upgradea? Vähän jos voi, niin minä hankin saman tien kaikki. Nyt minä kyllä leikin Zeusta. Ukko sen jumala. Näköjään. Mutta miksei paikat ole valkeampia? Hell if I know. Is it really that important? She works for a different agency and knew I was undercover. That means the NSA has been compromised, that someone is outing agents. Our entire national security apparatus could be exposed. 29 seconds. I think we've got more important things to worry about right now. We can deal with that other stuff once we've taken care of Kessler. Seeing lots of enemy movement in your area. Get ready for a fight. Kyllä. Minä olen aina valmis taistelemaan. Taistelu jaska! Oh. Noniin. Se oli hieno pyyhkäys. Tuleeko takaa? Eikö tuolta tulla? Mielenkiintoista. Älkää huoliko. Niin. Ette te koskaan opi. Tuonne kujalle kyllä osuu niin helposti, että sinne oikein kovin mielelläänkin ampuu. Haha.
Joo, ei mitään kiirettä. Tämä on tosi hauska. Noni. Jaha, viimeinen vielä. Kyllä. I saw what you did for Trish. Believe it or not, I know how hard it is to bury someone you love. Especially someone as special as Trish. I'm gonna kill you, Kessler. I'm gonna tear you apart, piece by piece. Yes, you probably will. In fact, I hope you do. I've been at this for a very long time now. And I'm tired. Worn out. Won't be much longer now. Aha. Looks like they hit you really hard. Defend that substation, Cole. Ilmeisesti olemme kohta tulossa pelin päähän. Mitä hemmettiä? Että ne voi yhtäkkiä ilmestyä siihen, saakeli. Annanko me teille luvan siihen, häh? Mäo, nyt kaartuu Lightningin tuonne, oi. Näettekö te minun swagin? They see me rollin, they heiten. Kyllä, repikää siitä salamoita. Salamia kirkkaalta taivaalta. Ai, sillä on vielä yksi. Tulee salamia kirkkaalta taivaalta. Kyllä. Mitä? Haha! Bitch, please! Joku trukki. Näköjään. Toivottavasti tulee vielä lisää. Yes! Thank God! For trash bags! Burn motherfuckers! Jaa, teitä vielä tulee. Lisää vaan. Ja me luulen, että jos tätä platformia ei olisi alla, niin tää veisi aivan hemmetisti tuota virtaa. Tai varausta muuta. Tää se on minun veikkaukseni. Bitch, please! Olen hoitanut teitä aamupalaksi. Kyllä. Sinne meni turretitrukkia. Aha! Lisää uhreja. Polttouhreja! Zeun uhreja. Tulee kyllä aivan jumalegappisti tuota expaa. Mitä siellä vaan niinku pusket sieltä joku kilven kanssa läpi? Älä ees kuvittele. Ai. Mitä siitä pidätte, bitches? Noin. Siinä oli substation. Joo. Ja nyt kaikki on päällä. Wow! Vengeance. Kyllä. Mitä pidätte kätteni jäljityöstä? Just found out what Kessler wanted with Sasha. He's milking her like a damn cow. Turning her mind control tar into a gas-based toxin. 41 seconds. Those two psychos were made for each other. Yeah, they're freaks, believe me, I know. But if Kessler succeeds in spraying the city with his toxin, he could take control of every person still here. And send them after you. 18 seconds. Story of my life. I think he's gonna try and deliver it via balloons. Head over to the old Blue Canyon building. Balloons? No tämähän menee kummalliseksi. Ilmapallo. Change an assignment. I'm now tasked with protecting a woman named... A couple of engineers just struck a power line from the historic district back over to the Neon. Should make it easier for you to move around. Niin mitä? Fan Club Against the World. Titanic Justice. Voisi mennä tuonne, tuolla on niin paljon noita sivutehtäviä, voi ehkä niitäkin tehdä siinä sivussa sitten kivasti ja sähköttääkin pikkusen. Ekspa? Experience on aina hyvä, people. Joo. No niin, ihmiset. Cole in the house.
Mä en tekee tuon fanclubin tuosta ensin, se kuulostaa hyvältä. On mulla faniklubi. Yritä yllättää saakeli. Selän takkaa tulla. Nyt saat semmosen löylytyksen. Jaha. Vai että marssii ne kaduilla, ei kannata. Get up high and watch for snipers. My guys have the ground covered. Täällä on jo kuulee täysrähinä päällä. Miksei tämä ole... Miksei siinä on virtaa? Minä otan tästä virtaa, rivi siitä. Oho, ei siinä ollutkaan ketään. Mitä he siinä tehnyt? Ne ei näköjään kuole siitäkään, että tippuu alas tolleen. Joten... Noin. Ei ne näköjään kuole puotuksesta. Ette voi olla tosissanne. Noin. Eihän täällä marssi enää ketään, mutta kun tuo yksi tyyppi. Oi saakeli! Tipuin jännästi turvaan. Voisin käyttää sitä Lightning Stormiakin, mutta kun sitten varmaan tappaisi sivullisia aikamoisen määrän. Sinne meni. Ei riitä hedgehogia. Kaikenlaista. Terve sniperit. Ja terve menoa. Two in one blow. Ei riitä minulla. Minä haluan tuon viimeisenkin. Noin. No niin, marssikaa vaan. Jätkänä, eikö tää muija näyttää vähän Trishilta? Fan Club, sinne meni. Ei tullutko 100 expaa. En enää koskaan tee sivutehtäviä, saakeli. Parempaakin tekemistä. Thanks, Cole. You're one of the good ones. Niinhän sitä luulisi. Joo. Me on tehnyt aivan tarpeeksi tätä sivutehtävää. Emme usko, että me tarvitsee enää. Katsotaanpa itse asiassa minun voimia. Powers. Lightning Bolt. Headshotit tuo healthia takaisin. Emme kyllä saa sitä vielä. Shockwavea. No sitä meidän kovin paljon käytä kyllä. Shockgrenadeit on kaikki. Thunderdroppi, sitäkään me oikein käytä. Meille ei sitäkään tarvitse. Polarity wall. Converts blocked damage into energy.
Kieltämättä olisi hyödyllinen. En tiedä, tuleeko sitä käytettyä sitten taas. Melkein haluaisin odottaa, että tulee tuo. Lightning bolt. Kyllä. No. Terve. Ja hei hei. Against the world. Ai tollasen balloonit. Damn things are spraying toxin all over the place, turning people into maniacs. In order to stop them, you're going to have to destroy the UAV circling it, then figure out a way to disable the balloon shield. After you kill the shield, jump onto the platform and detach it from the balloon. Without that ballast, it'll just drift away. 46 seconds. Then we go after Kessler. First things first, Cole. Niin, Kesslerin kimppua. Mitä sitä tässä aikailemaan? Okei, eli aluksi UAV sitä ympärillä, että minun pitää keksiä keino. Oho, olipa lähellä miin. Millä minä saisin tuon shieldin pois päältä ja sitten hyppään ja disablaan tuon pallon. Mutta UAV, heippa. Pois eestä täältä tullaan. Oho. Me taidaan jo tietää, miten minä teen tämän. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä? Lightning Storm! Noin. Se taisi tepsiä. Noin. Mitä me nytten teen? Ahaa. Mitä me teen? Get out of the gas cloud. No joo. Free the man or walk away. Joo. Ei nyt toiminut aivan täysin. Joo joo, älkää pieskö minua koko ajan. Minun pitää nostaa ylemmäs ennen kuin se tulee ja laitetaan taas sitä skeidaa minun naamalle. Oi seestä. Ilmeisesti. No, yritäpä uusiksi. Ei mulla ole voimaa. Ja vähän mietinkin, että varmaan imee kaikki voimat, jos tuo tähän. Ah. No. Mene pois. Joo. Mä vähän ajattelinkin sitä, että no pitää tehdä tää nopea. Mutta kun minä en tiedä, mitä minä teen sitten, kun minä olen tuolla. Ja minä edes pääse tuonne vielä. On liian kaukana. Yes. Okei, minä olen täällä. No mitä minun pitää tehdä? Hei, haluaisitko se kenties ohjeistaa? Tuoko minun pitää tuhota? Detach. Miten minä detachan?
En minä muista, että minun piti detachia tässä. Minun piti vaan riehua ja alkaa riehumaan, kunnes asiat menee juuri niin kuin miehen luo. Mojaa. Anteeksi, pieni hetki. Jaha, nyt kävi remiläiset sillä tavalla, että tämä jakso päättyykin tähän. Minä joudun nytten lähtemään ja hoidetaan nuo ilmapallot myöhemmin, joten kiitos katsoitte, nähdään taas myöhemmin infomuksen parissa. Minä olen Finhale ja se on moro.